Mitäs se suvari? Mukavaa maanantaipäivää vaan kaikille. Testi vuorossa Saarioisen meetwurstipizza. Kengänpohjakiekko. Kumilettu. Monta nimeä. Kyllä. Joo. Ei kun vaan tonne mikroaaltouuniin ja sitten maistelemaan ja tietenkin Ol del Paso. Joo. Kyllä. Siinähän se nyt olisi, kengänpohjakiekko. Minä sitä pikkusen pienempiin osiin tuossa laittoin, niin helpompi aina. Helpompi tuota kuvata ja syödä. Joo. Näitähän nämä kumipizzoja tosissaan. Kylläpä kun äidin Miramariin, mikä se nyt oli, Bella Romaa, kiekon nappelin naamio, niin sen jälkeen niin kyllä tämmönen kumikiekko, niin kyllähän tää aika onnettomalta maistuu. Mutta no jaa. 3/5. Tarvitseeko minun edes sanoakaan? Ilman jotain, mitä nyt saattaa tässä kuvassa näkyä, niin ilman semmoisia tuotteita 2/5. Mutta kun niitä tuotteita nyt on tässä, niin pisteellä nousee. Jees. Tämmöinen kumikiekko. Kumikiekko oli meetwursti sellainen testissä tällä kertaa. Juu, maanantai jatkoja vaan sinne kaikille, sillä muuten nätti keli ulkona. Arska mollottelee ja tällä lailla. Näihin kumisiin kuviin ja tunnelmiin.